est. Yeah. On tässä jotain ripulia. Sä oot kertonut mulle, että mun näkyy verisuonet tässä. No ihan sama. Aloita. Okei. Eikä mä pyöräytin sen onnin pyöräistä tuli tämmönen. Mikä se olisi niin huono? Käsikori. Aha, nyt sä sit niinku rikot sen koko pussista. Ei se haittaa. Nyt siis niinku mä valkkasin sieltä tämän, kun ei ollut mitään muuta hienoa. Niin se veri hyvä. Eikö tässä on tämmönen kiristysjuttu ja sitten niinku, niin tässä on tämmönen hieno yksisarvinen. Tosi söpöä. Okei. Mun mielestä ainakin niin söpöä kuin on. Niin, katsokaa nyt. Se meni kyllä väärinpäin, mutta ihan hieno. Joo, ihan hieno. Okei, sit me käytiin Prismassa, niin Meidän yhteiset irttorit onpa vähän muuta. joo. Seuraava se, eli mä pyöräytin toisen kerran suusta pyöräytiin tämmönen käsikano. Ja sitten otan tääkin pussiin. Toi on muuten aika uvu. Jep. Ja tää on vielä venyvää ujima. Toi on niinku tosi semmonen präkky. Niin. Katsotaan, tässä on niinku kaikki tämmösiä tosi söpöitä charmeja. Tässä on tämmönen. Täällä on joku random avain. Täällä on tämmönen simpukka. Tossa. Sitten tässä on joku perhonen. Ihan perhonen. Jop. Joo. Ja sit mäkin pyöräytin sitä pyörää, niin mä sain jonkun tämmösen ympyrän. Vielä, mitä mä sain ja mitä sä sait. Okei, sitten mä pyöräytin myös semmoista ympyrää kolmannen kerran ja mä sain tämmösen tosi sepän popsoketin. Tämmösen. Mulla on sama Marmarikutiainen. Tai no ei nyt ihan. Niin mäkin sit pyöräytin sitä, niin mäkin sain tämän valkos. Niin siinä on semmoset laatikot, josta niinku, tiiäks niinku, jos... Esimerkiksi vaikka mä sain 10. Siis se oli 2 euroa yksi semmonen pyöräytys, niin mulla meni varmaan 8 euroa. Mut niinku siis... joka pyöräytyksellä voitti, niin siitä tuli 10, niin siellä 10-laatikossa oli tämmönen niinku puhelimella tämmönen, millä voi selfie. Voit antaa piiskaa. Niin, siis ei tää näyttäisi kamerassa vaikka tälle. Niin siis, niin mä otin tämän sieltä, koska miksi ei. Mutta enempää sit mä en tätä näin pyöräyttänyt. Joo. Super. Niin jo. Sitten me ostettiin meille tämmönen testi sokeri nalle perse, eikö siis karva juttu. Joo. Okei, sit mä ostin tämmösiä trolleja. Joo, siis ostin nyt 2 pussia. En ostanut yhden. Okei, joo, mä ostin niitä 2 pussia nyt tässä samassa. No mut joo. Sit mä ostin meille vittu. Tää niinku halusi, että mä... Vau, kattokaa mun hieno koru. Siinä lukee mun nimi. Siitä puuttuu 1 i. No mut niin sitten tää yksi valitsi meille tämmöset, niin mä sitten ostin ne. Joo, sit mun vika ostos nallekarkkeja. Me tehdään siis karkkisalaatti. Oi, aha. Tunnin jammi sun kanssa nyt. No ihan sama. Sitten mä ostin vielä vikana mulle purkkaa, koska ei. Ihminen ei elä ilman purkkaa. Mä elän ilman purkkaa. Ok, heippa.